Call of Dragons-pelin pariin. Darkness has shrouded the land of Tamaris. Eli you are the warrior spoken of in prophecy. Eli me pitää valita tästä, että mikä otamme. Otamme keskimmäisen. Niin mä ajattelinkin, niin se näköjään sitä itekin ehotti. Mitä mä just niinku ajattelin. Bend the stars. Veli tuu irti. The dark lines. Mä huono erottaa. Älä käsin. Tää on ihan uusi peli mulle. En oo ikinä pelannut tätä. Dragonvar has ravaged. Mulla on niin hirveä on englanti, että ei tuu mitään. Aha, tää latailee vielä täällä jotain. Noniin. And now, my lord, the Rambagin, behemoth has lightwaste to our city gates. I am Mara, your trusted. Joo, en mä jaksa lukea noita. Me pitää rakentaa jotain tämmöstä. Collect Ward. Let's get these gates patched up. Jaha. Selvä. Joo. Eli jotain seinästä. Night and day. Eli nyt taitaa olla muuten... Bring the recruit into our ranks. Stand firm, we will not falter. Jaha. Human Legion. Tää on vähän huono peli mulle sinänsä, että englanti ei nyt tule kauhean hyvin hakusessa. Mut kyllä sellainen niin kuin jokseenkin ymmärtää tätä peliä. Tai no, tässä on aina nää alkukankeutensa, mutta kyllä tästä eteenpäin päästään aina jotenkin. Ja toivottavasti jotenkin viihdyttäis videon parissa. Tosiaan... Ha. Täällä tapahtuu jotain jänniä asioita. I looks like some kind of sinister ritual. Be careful, that down the rocks is about to go berserk. Wood spirit, you cannot resist the call of the darkness. Darkness follows... Joo. Siitä on muuten pitkä aika, kun mä oon ylipäätään tehnyt pelivideo. Niin nyt tää on pitkästä aikaa pelivideo meikäläisille. Mitä tää on nyt? Ihan sama. Siinä se on se mies sun tossa. Tää on tää iso poika. Velkaama. Joo. Returner prepare to attack. Aha, no niin, nyt alkoi taistelua, hei pojat. Pojat. Jaa. Aa. Confirm. Kylläpä se nyt meitä ohjeistaa. Thank you, trust me. Enkä mä yleensä pelaakaan tän tapasii pelejä, mutta nyt tää oli poikkeustapaus. Great Legions. Tää tonne ja tonne ja joo. Mars.
No joo, joo, joo. No niin, nyt se menee se legionella, menee tuonne. Nyt ne tappelee. Hei, pojat. Tulees tässä voittokotiin. Voittokotiin! Tuleeko voittokotiin? Mitä sanoo? Mitä se nyt? Siinä piti tää tolleen. En mä aluksi edes tajunnu. Nyt siellä linisee joku. No eihän lennähän harakka pois nyt. Koko! Fly away home. Return your city. My lord, the dark lines have been routed. Thank you. Yes. Roar. A Dervin roar has been heard. What was that sound? Mistä tulee se soundi? Eli mikä ääni täältä mistä tulee? Onks joku iskemäs? Onko iskemäs? Mitä täällä tapahtuu? Pojat. Explore. Joo. En mä kyllä tajuta tosta pelistä yhtään mitään, mutta anyway. Kyllä tätä pitää pelata, kun ei muutakaan tekemistä. Jaha, sillä joku ukkeli kävelee. Ukkeli kävelee, en tiedä mihin se käveli. Aina pitää vaan painella kaikenlaisia näppäimiä täältä näin. No mitä sinä nyt haluat? Upgrade, yes, nää on kivoja nää upgradeit. Saa vähän päivitettyä. No, ei mitään helvettiä. Joo, se nyt tuli minttiä. Pystyis näyt päivittämään. Upgrade. Älä nyt sinne mene. Ei, miksi nää nyt meni päin? Upgrade. Päivitellään nyt näitä. Päivitellään. Eli siis... Your City. Jaha. Tossa on meidän lordin nimi. Tästä meidän kuuluisesta kylästä. Siellä on jotain. Täällä on Venäjää. Venäjää. Täällä on nämä samat tekstit. Tosta taas päivitellään näitä ihania rakennuksia. Tää oli tämmönen alkukatsaus tähän peliin. Tästä ei nyt virallista katsausta nyt oikee tullu. Muutama ottelu käytiin, tai no 1-2 jotain sitä luokkaa. Mut jotenkin kummiskin saitte varmaan jonkinlaisen käsityksen. Tää haluaa, että mä buildataan jotain. Joo, laitetaan upgradeja. Yes. Nää on aina nää upgradeit on kivoja. Mikä muu ei oo kivaa. Use. Ah, se valmistui jo. Nonni. Bear. Karhu. Upgrade.
Oho. Oho. En mä nyt jaksa tota alkaa. Niin jumaluuta. Ai niin se tota vielä tota... Päivittelee vielä tota... Siltä rakennelmaa, oho, siltä rakennelmaa tosta noin. Snapista tulee vähän valinnut ilmoituksia, mutta en mä ikinä niitä ala kattelemaan. Että joo. Jotku sinne aina laittelee jotain, mutta joo. Noni, kautas tästä. My lord, I sit once the hall of order. Täältä otetaan tämä siihen. No niin, se olisi varmaan tältä erää. Päivitetäänkö tuota, eikö telegramista? Upgrade. Laitaa tuo päivitykseen. No niin, se olisi tältä osin morjes pöytää ja laittakaa kanava tilaukseen. Tykätkää videosta, jos on mielenkiintoista sisältöä. Eli tää on tämmönen sisältö. Tässä on meidän valtakuntamme. Ja sitten täällä on jotain muitakin ympärillä. Muitakin ympärillä ja kaukaahan tää näyttää tältä. Ja näin. Mut hei. Kakkososa tulee jossain vaiheessa. Kyllä tää ehkä jotain mielenkiintoa tulee jossain vaiheessa. Kun kyseessä on kuitenkin tämmönen peli, missä on niinkö oma tämmönen valtakunta ja kaikki sillat ja nääni. Ja oma city. Oi oi. Moi moi.